Tervetuloa Tuomaksen musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on kuiro. Kuirossa on tämmösiä uria tässä kyljessä ja jos tikulla vetäsee tästä, niin kuuluu tämmönen ääni. Toinen tapa soittaa kuiroa on tietysti lyödä tällä kepillä. Ja yleensä opetellaankin ruisrääkkä, joka on yhdistelmä näistä kahdesta. Eli soitat ensin ruis ja sitten rääkkä on ne kaksi iskua. Eli yhdessä. Guiroa käytetään paljon latinalais-amerikkalaisessa musiikissa, kuten esimerkiksi salsassa. Ja kun soitat guiroa, niin laitat sen toisen käden päälle ihan vaan tällä lailla olemaan, niin että se mahtuu siinä vapaasti soimaan. Ei tarvitse siis puristaa ollenkaan. Tuomaksen musanurkkaa.